Tämä oma yritykseni Ateljee on palvellut asiakkaita Lohjalla nyt keskustassa itse asiassa tänään tasan 4 vuotta. Ja asiakkaita meillä käy aika paljon myös Lohjan ulkopuolelta. Myös helsinkiläiset ajavat meille ostoksille. Eli ajatuksena on tarjota laadukkaita tuotteita ja palveluita. Meillä naisista tehdään kuningattaria, eli erilaisiin juhliin, grillijuhlista gaaloihin. Mutta se esittäytymisestä ja siirrytään varsinaiseen koulutusosioon. Eli tässä kohtaa kerron teille lyhyesti vinkkejä, miten pukeutua erilaisiin juhliin. Vanhojen tanssit ovat suuremman luokan juhla, joiden pukeutumiskoodina on juhlapuku. Vanhojen tanssit luokitellaan samanlaisiksi juhlaksi kuin gaala. Jos siis saat gaalakutsun tässä vaikka lähiaikoina, niin näitä samoja vinkkejä voit hyödyntää myös siellä. Juhlapuku pukeutumiskoodi tarkoittaa kaikista suurinta ja juhlavinta pukua. Miehillä useimmiten frakki tai tumma puku, joissain tapauksissa myös saketti ja smokki. Naisella gaalan ja tanssiaisten asun tulisi olla aina täysipitkä iltapuku. Gaalaan ei siis voi mennä polvimittaisessa lyhyessä cocktailpukussa. Juhlapuku saa olla naisella myös suuri juhlapuku, eli helmaa voi olla hyvinkin runsaasti. Mikään puku ei ole gaalaan liian juhlava, ainoastaan koko valkoinen on varattu morsiamelle. Myös näyttävät hiuskoristeet, jopa tiarat sekä muut näyttävät korut ja asusteet kuuluvat asiaan. Puvun mitta tanssiaisiin ja gaalaan on nyt siis selvillä, mutta puvun muoto ja silhuetti valitaan kantajan persoonan ja vartalotyypin mukaan. Ja kerron tässä osiossa hieman enemmän, minkälainen pukumalli kannattaa valita kenellekin. Eli mä pyydän tänne avuksi mulle ensimmäisenä Hannan. Eli vanhojen tanssijat usein suunnittelevat muhkeahelmaista prinsessapukua, jonka helma lähtee levenemään poimutuksilla voimakkaasti vyötäröltä. Tämä pukumalli on tosiaan sellainen, joka sopii aika harvalle. Vain pitkä hoikka tyttö tulee edukseen tässä pukumallissa. Lyhyt tyttö suorastaan hukkuu pukuun. Puvun ideana on suurentaa lantiolinjaa reilusti, jolloin vyötärö näyttää hyvin kapealta. Tosi tällainen pitkä hoikka tyttö saattaisi näyttää vielä paremmalta linjakkaammassa puvussa. Kiitos. Seuraavana pyydän lavalle Marianne. Oikeastaan kaikille naisille sopii erinomaisesti tällainen klassinen A-linjainen pukumalli. Puvun yläosa on tyköistuva ja helma lähtee levenemään selkeälinjaisesti kohti helmaa, heti tuosta vyötäröltä asti. Tämän mallin teho on selkeässä helman A-linjassa, joka häivyttää leveänkin lantion mukavasti. Vannealushame tekee pukuun tarvittavan muodon ja tekee puvusta helpomman kulkea ja tanssia. Seuraavana pyydän lavalle Nean. Näette hetken päästä sitten pukumalleja vielä lisää. Tämän hetken suosituin pukumalli niin gaaloissa kuin vanhojen tansseissa on merenneitohelmainen puku. Merenneito-mallin yläosa jatkuu tyköistuvana lantiolle tai sen alle saakka. Merenneito-mallinen yläosa jatkuu tyköistuvana lantiolle tai sen alle. Malli tuo vartalon muodon hyvin kauniisti esille ja sopii erityisesti leveäharteiselle ja kapealanteiselle naiselle. Myös suora vartalo ja tiimalasivartalo tulevat hyvin esiin tässä upeassa pukumallissa. Kiitos. Tällaiset kunnon napakoista materiaalista valmistetut puvut tuovat ryhtiä, hävittävät sopivasti vatsamakkaroita ja ennen kaikkea pitkä, oikein valittu iltapuku on se kaikkein imartelevin vaate. Eli jokainen nainen näyttää oikeanlaisessa iltapuvussa oikeammalta ja pidemmältä. Tulkaa vaikka kokeilemaan, toteamaan teho itse.
Eli iltapuku siis todella pukee jokaista naista ikään ja kokoon katsomatta. Joten jos saat kutsun gaalaan, tanssiaisiin tai vaikka häihin juhlavieraaksi, valitse ilman muuta pitkä iltapuku, kun saat sen kerrankin luvan kanssa pukea. On valittu, tarvitaan vielä monta muutakin asiaa. Oli sitten kyseessä grillijuhlat, gaalat tai vaikka arkinen päivä, asusteet muodostavat tyylistä kokonaisen. Puvun jälkeen tärkein asia sekä arjessa että juhlassa ovat kauniit, mutta ennen kaikkea mukavat kengät. Jokainen nainen tarvitsee alleen korot. Korko voi olla vaikka vain 3 senttimetriä korkea, mutta korot tuovat sen ryhdin ja muokkaavat vartalon linjaa. Ryhti ja kenkien mukavuus kyllä näkyy. Kunnon kenkiin siis ei voi satsata liikaa. Laadukas kenkä voi olla hyvinkin korkea, jos kengässä on hyvä lesti ja se on tehty huolella ja kunnon materiaaleista. Nahkakenkä on aina toimiva vaihtoehto juhlassa kuin juhlassa, mutta myös ulkotilaisuuksissa. Satiini- ja silkkikengätkin ovat tyylikäs vaihtoehto juhlavampien pukujen seuraksi. Satiinikengistä löytyy myös sävytettäviä vaihtoehtoja, eli kengät voidaan sävyttää suoraan pukuun sopivaksi. Muista satiinikenkien kanssa silti varata aina ulkokengät erikseen. Muilla asusteilla, kuten koruilla, huiveilla, juhlakäsineillä, stoolilla, boleroilla, päähineillä ja niin edelleen, voi edelleen stylata kokonaisuutta. Oikeanlaiset asusteet herättävät asukokonaisuuden henkiin ja sama asu muuttuu erilaisilla asusteilla eri tilanteisiin sopivaksi kuin uudeksi asuksi. Myös miehillä juuri asusteet viimeistelevät tyylin. Mies voi tyylitellä vaikkapa erilaisilla kalvosin napeilla. Vielä viimeinen vinkki. Kun hankit arvokkaan asukokonaisuuden, kiinnitä huomiota sen säilyttämiseen ja suojaamiseen. Tarpeeksi pitkä, väliä ja ennen kaikkea hengittävä pukupussi tarvitaan pukun kuljettamista ja säilyttämistä varten. Pukujen helmat, kainalot ja muut herkästi likaantuvat osiot kannattaa suojata tekstiilisuojalla. Niin naisten kuin miestenkin puvuissa. Talvella myös antistaattinen sähköisyyden poisto suihkeen voi olla tarpeen. Kaikkeen tähän ja moneen muuhun saat avun palvelevista erikoisliikkeistä, kuten vaikka meiltä Lohjalta, Atelier-Emmistä tai Boutique Tyynimarjasta. En suosittele tilaamaan pukua mihinkään tärkeään juhlaan verkkokaupoista. Laatu voi harmittavasti poiketa kuvista huomattavasti ja pettymys olla melkoinen. Muista, että myös käyttämällä paikallisia palveluita lisää talouden työllisyyttä ja hyvinvointia. Tule palveltavaksi, saat rahallesi vastineeksi laadukkaan, monikäyttöisen asun, varman olon juhlaan valmistautuessa sekä kaupan päälle hyvän mielen, kun tuit hyvinvointia omalla lähiseudullasi.